paperit päälle. Sitten huoppa päälle. Mä tuun tälle puolelle. Mikä sieltä tulee? Katso ylös. Näytäs vähän tänne kuvaa. Toinen kerta jo. No nyt seuraava vielä uudestaan. Mistä tohon levy? Vie tonne kuivumaan. Nostakaa ylös nyt kaikki. Valuttakaa vähän se. Ottakaa, pistäkää tähän paperin päälle nyt ne. Nyt se laitetaan siihen kuvapuoli niin kuin oikein, kuvapuoli alaspäin, käännä ympäri. Tämä on se varmaan se kävelypuoli. Jos kävellään. Joo, nyt nostakaa ylös, huopa päälle. Sitten ala se levy pois. Ja ensimmäinen työ. Onnistu, please. Onnistuuko? Samalle paikalle. Laitapa se siihen. Onko sulla taustakuva? Ei yhtään. Ei, koska tää ei ole pois. Ah, no niin, sit joo. Pistä se siihen. Kuvapuoli alaspäin. Tuo paperiksi. Nyt huoppa ylös se paperi. Okei, miten tää? Koko, otat videon. Ota siitä, nosta ylös tosta. Älä ota toi ensin. Nyt se painolevy pois. Ja käännä ympäri. Näytä sitä painolevyä. Loistavaa, kiitoksia. Laitat sen paperin sinne. Kuvapuoli ylöspäin. Hyvä. Ja nyt käyt hakemassa sen painolevyn. Liina päälle. Katso vähän, että se on suora jo. Tuoltakin pikkusen. Odotat vuoroa. Kuivattakaa se tuka tähän sitten. Omalle paikalle laittakaa ne työt. Sitten se laitetaan siihen päälle. Onko se oikein päin nyt? Mikä täällä on? Onko tämä yläri? Joo, nyt se on näin päin. Hyvä, laske siihen. Ihan just samalle paikalle mieluummin. Se ihan on. Kato tuolta. Eikö näekö se tuonne ylemmäs vähän? Noin. Nyt ota paperi tuolta. Laitetaan siihen päälle. Pistetään huopa päälle, joo. Nyt sitten pyörä tässä tänne päin, pyöritä. Paperi pois, suojapaperi pois. Vie se roskiin. Sitten levy, painolevy pois. No niin, käännäpäs ympäri vielä niin.